take him alive, not blow his brains out. That was before the crazy psychopath tried to kill me. Besides, he left his briefcase by the controls. There's probably enough evidence in there to sanction a full-scale raid. So I couldn't care less if you bring him back in small boxes. Just get the bastard. Oliko mun tarkoitus tappaa se äsken? Damn it. Marsh must have locked it behind him. Okei, se on lukossa, sinne ei pääse. Marsh won't come back this way, Walters. You're gonna have to hunt him down. You're gonna have to hunt him down. Tonne oveen vissiin pääse. Ainakin siltä se näyttää. Mitäs tämä ovi? Selvä. Ei mitään hajua taas minne mennään, mutta ehkä me jossain vaiheessa löydetään oikeaseenkin. Aivan sulaa laavaa. Vai mitä kultaa se nyt olikaan? Kultaahan se. Oi oi vittu. Ottanut yhtään mitään ennustusta tässä vaiheessa. Hei, check. Ihan. Nyt, ei, tää ei käy päässä, että se hengität tälle. Rauha. Ei, check. Perhana sun kanssa, noni. Hemmetin flashbackit pilaa tän sanitin kokonaan. Kohta se on niin sekä, että se pystyis liikkumaan täällä. Se on todellakin vaikeet liikuttaa tätä Jackin sen jälkeen, kun se on ihan sekaisin. Au, ei kuule ees omaa ääntä, tää on niin helvetin kovalla. Tulla stikkaat ylös. Eihän oo. Joku random paikka. Tää on sulaa laava. One punch. Siinä ainakin sitten koneita. Ei välitetä niistä, vaan mennään tänne. Noin. Mikäs siinä on? Nothing of interest. Kiitos, kun selvisit asian. Nothing of interest. Ei kiinnosta. Jatkaa eteenpäin siis. It won't open. Oi, kun sä et osaa potkia tynnyret pois ees. Siis Jack, sä oot aivan toivoton tapaus. Jo kaikessa osapuolessa saa... Mikäs täällä? Ei oo yhtään mitään. Tännekin ois vissiin päässy sen hemmetin junan kautta, mutta no, okei. Okay. Enpäs tiedä missä pyöritään. Aha, siinä on tikkaa tulossa. Onko? It's locked. It's locked. Pitäisikö noitten ovien taakse aina kattoo ihan niinku tommon pienkin huone, niin katsotaan ympärillä vaan, että mitä se oikein on. Et ei missata mitään aseita, niinku joku siellä taas möläytti kommenteissa, multa on aseita jännyt. Kattomatta jossain puoli. Helvetti, kun mä tiedän yhtään missä nyt oikein pyörin. Not a fucking clue. Mä luulen, että tässä ei kumminkaan silti muuta kuin yksi tai kaksi reittiä, mihin pitää mennä. Tai siis mahdollista reittiä, mihin pystyy mennä. Älä nyt jumalauta pelästetä tolla. Siinä on taas savepointti. No niin, klikkaile vähän. Mä tiedän mikä tässä pelissä on, kun klikkaukset ei toimi. Saattaa olla kyllä tää HD-retoki, joka tekee sen. Mikä tää on? Tuolta mä äsken tulin. Koska ovi on auki. Mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa. Joku jahtaa meitä. Joku erittäin ikävä asia, eikä se... Olisiko toiset Jack Walton törssyttää helvettiä? Mikä helvetin paska täällä on?
Nyt on vähän semmoinen kireä tunnelma. Saattaa tapahtua mitä vaan. Pieni ovi täällä alalla, älä jumalauta, kun se tulee mun perässä. Mikä tää on? Se on ihan tossa lähellä jo. Olikin... Mitä tapahtuu? Jacki! Ei! Wake up, Mr. Walter! Eihä. You fool! You've got no idea what to do with me! Nyt taas joku escape in a time limit. The power of the order of Dagon! Aya Dagon! Aya Hara! Aya Dagon! Jack, you're not doing so good. Don't worry, it'll all be over soon. No psychopathy. I'm gonna kill you, you creepy bastard. Yes, yes, of course you are. But let us wait till after we... Mitä? Mikä sieltä tulee? What the fuck? Oh, fuck. Älä muuta sano. Mikä tää on? Mikä helvetti siinä on? The machinery must have overloaded and blown the fuse. Nyt Jacki, ei paska kun sä... Mä en näe yhtään missä mä oon. Mikä toi on? It's a housing unit for the main fuse. It's blown. This looks like a reason to hide in place. Tuolla on joku paikka, mennään sinne. Ei pääse. Mä pystyn aseet käyttämään. Mikä hemmetti siinä on? Joku Metroid-mörky. Mut mihin mä meen? Kerro. Tonne. Ei varmaan mennä tonne. Ei vittu. Mikä löllö se on? Mikä jumaa perse siinä on? Hyyyy, kun se kuulostaa löllöltä. Hyyyy. Voinko mä täältä tappaa se jotenkin? Wow. Ai. Tää. Noniin, Jacki, rauhoitu. Tehdään se tää tähän ratkaisu nopeasti. It doesn't look as if this machine... Au! Things in the shadows. Those things in the shadows. Blablabla. Mitä mä painan tota? This must activate the vat pump. No painoit se sitä. I want that mess of shit away from me. I don't see that improving its mood. Something's happening to me. Käviks sille jotain? Ilmeisesti. Mikä hemmetin löllö se oli? Suomalaista mustaa makkaraa parhaimmillaan. Harmi, kun siellä on vaan mustaa, kun tommos limasta vihreät löllö. Ja siellä on toinen. Mitäs nämä on? Siellä on silmi joka puolella. No. Pitääks kuumaa minuun? Mennään sinun ohi tästä tällä kivasti. Mitä järkeä? Kun joudun koko ajan paikkaamaan itteeni kaikille mitä mulla on. Ja kiitokset silleen, joka kertoi mulle, että tässä pelissä on pikanäppäimä. Ikinä on lukenut noita tutorial-juttuja tossa
näitten kenttien aikaa, että mä en sitäkään tiennyt, mitä paskaa. Et sä nää minu, et sä nää minu, et sä nää minu, ää! Karku. Se oli oikein kunnon löllö. Mitä paskaa, et sä sieltä voinut tulla tolleen. Mene sut muualle, mä kerään sieltä kaikki kamat mitä on. A spare fuse, nothing of interest here. A spare fuse. It won't open. A spare fuse. I don't see anything of use. Mitä vittua?